1600-luvulla Kokkolan kaupungin vauraus alkoi kasvaa nopeasti. Siihen vaikuttivat ennen kaikkea kukoistavat elinkeinot, kuten tervakauppa, laivanrakennus ja laivanrakennuksen myötä lisääntynyt merenkulku. Laivanrakennuksesta tuli merkittävä keskipohjalainen elinkeino 1600-luvun lopulta aina 1800-luvulle. Suurin osa aluksista rakennettiin maaseudun laivaveistämöllä. Valmiit laivat täytettiin yleisimmin tervatynnyreillä, ja omien laivoinsa lisäksi Kokkolan porvarit teettivät paljon kauppa-aluksia myytäväksi Tukholmaan. Maaseudun talonpojat toimivat kirvesmiehinä laivanveistämöillä. Laivatelakoille saattoi eksyä joskus oppimattomia ongenonkijoitakin, jotka luulivat laivan rakentamisen olevan yksinkertaista.